Hei, miten teillä rakennetaan hyvää tulevaisuutta? Uudistuminen on sitä, että otetaan kaikkien aivot käyttöön ja tullaan yhdessä paremmiksi. Suunnataan katse vahvuuksiin ja mahdollisuuksiin, tarkistetaan pelisäännöt, luodaan yhdessä uusia hyviä käytäntöjä ja opitaan koko ajan uutta. Tarvitaan vuorovaikutusta, joka antaa tekemiselle suunnan, raamit ja merkityksen. Semmoinen avaa ajattelua ja myöskin vahvistaa psykologista turvallisuutta. On just sitä maaperää, josta uudistuminen kumpuaa. Miten sinä johtajana käynnistät keskusteluja ja johdat yhteistä kehittämistä? Miten hyödynnät aivoja ympärilläsi? Eli sitä potentiaalia, mikä meissä kaikissa ihmisissä piilee.